Joo, moi vaan kaikille. Eikä mä oon siis Riikka. Ja nyt kun mä katson teitä, mä oon jännitti ihan hirveesti. Mä oon viikonlopusta saakka jännittänyt, mutta teitte näitä ollenkaan pelottavilta, että mä luulen, että mä selviän tästä ihan hyvin. Elikkä mä kerron teille, että miten Jeesus on muuttanut mun elämän. Ja mä oikeastaan aloitan siitä, mistä mä aloitan siinä kirjassakin. Elikkä kun mä olin 15-vuotias, niin mun isoveli kuoli auto-onnettomuudessa. Mä en koskaan oikeastaan käsitellyt sitä. Se on semmoinen ikä, että ei tule niinku kauheasti kelattua asioita, vaan elämä jatkuu. Ja mä en käsitellyt sitä millään tavalla. Ja siitä jäi mulle semmoinen pelko. Mä pelkäsin jatkuvasti sen jälkeen, että taas joku mulle läheinen ihminen kuolee. Tai taas mä menetän jonkun mulle rakkaan ihmisen. Ja se pelko varjosti mun elämää tosi paljon. Että aina kun joku lähti autolla johonkin, niin mä olin ihan paniikissa. Ja mä en pystynyt luottamaan siihen, että ne ihmiset pysyy mun rinnalla. No sitten kun lukion jälkeen mä lähdin opiskelemaan Helsingin yliopistoon. Ja elin ihan normaalia elämää, mitä nyt opiskelijat elää. Ja tapasin siinä riennoissa myöskin semmoisen mukavan miehen. Ja me muutettiin tosi pian yhteen ja mä rupesin odottaa meidän ensimmäistä lasta. Ja me elettiin semmoista ihan tavallista normi-ihmisten elämää. Paitsi että se pelko, mikä mulla oli, niin se näytteli tosi suurta osaa siinä meidän parisuhteessa, koska mä pelkäsin jatkuvasti, että koska mä menetän sen mulle tärkeän ihmisen. Ja mä en uskaltanut rakastaa ketään, en varsinkaan mun omaa miestäni, enkä uskaltanut myöskään olla rakastettu. No sit meidän Konsta syntyi ja edelleen elämä jatkui normaalina. Meillä oli aika selvää heti, että me halutaan pari lasta putkeen. Että sit mä jatkasin mun opintoja, koska ne jäi aika pahasti kesken. Ja mä rupesin odottaa aika pian sitten toista lasta. Ja kaikki meni ihan hyvin siihen saakka, kun oli noin 3 kuukautta laskettuun aikaan. Ja me siinä, mä luin yhtenä aamuna Hämeen Sanomia keittiössä ja selasin lehteä. Ja sanoin, että meidän varmaan tarvitsisi ostaa uusi auto, kun tämä meidän nykyinen jää vähän pieneksi, kun meillä onkin sitten 2 lasta. Niin se sanoi mulle, että kuule, että mä oon miettinyt, että mä en halua tätä enää. Ja se tuli niin yllättäen se koko juttu. Mä en osannut siihen niinku mitenkään varautua, en osannut sitä aavistaa millään tavalla. Ja siitä alkoi semmoinen niinku, vaihe mun elämässä, että mä elin niinku semmoisessa sumussa, kun mä en voin uskoa, että mulle käy näin. Että mulla ei ollut ammattia. Mulla oli opinnot kesken, mä olin äitiyslomalla, mä olin minimiäitiyspäivä rahalla noin vähän reilu 300 € kuussa. Ja jotenkin ne kaikki unelmat, mitä mulla oli ollut, mä olin aina haaveillut, että mun lapsilla olisi niin kuin ehjä perhe, että siinä olisi äiti ja isä. Niin ne kaikki unelmat siitä niin romuttu ja multa vedettiin niin kuin matto kokonaan jalkojen alta. Et mä en nähnyt itsellä omassa elämässäni niin kuin minkäänlaista toivoa, kun mä en tiennyt, mä olin ihan neuvoton, että mitä mulle tapahtuu. Ja mä muistan sen, että mä itkin. Mä itkin silloin siis tosi paljon. Mä heräsin yöllä siihen, että mä itkin. Mä heräsin, niin kuin, siis mä aamulla itkin, mä itkin päivällä. Ja mä muistan, että se meni niin pitkälle, että meidän Konsta sai pitkään semmoisia paniikkikohtauksia sen jälkeen, kun se näki, että mä rupeen itkemään, koska sille jäi niin pahat traumat siitä, että äiti itki koko ajan. Ja ne tunteet, mitä mulle siitä jäi, kun mut oli sillä tavalla jätetty, vähän aikaa sen jälkeen, kun se oli lähtenyt, niin kävi ilmi, että sillä on toinen nainen. Ja mä tunsin niin suurta häpeää siitä kohtalosta, mitä mulle oli tapahtunut. Ja mä olin niin pettynyt siihen, että mä en pystynyt antaa mun lapsille sitä, mitä mä halusin. Mä olin pettynyt siihen, minkälainen vaimo mä olin ollut. Ja mä vihasin itteni naisena, koska mä ajattelin, että mä oon niinku sen kaiken arvoinen, että mulle voi tehdä näin, että kuka mua voi rakastaa, että mä oon vaan tämmönen. Ja että mua voi pettää ja mut voi jättää. Että mä en nähnyt itselleni enää mitään arvoa.
itseäni ja sitä kohtaloa. Et ihan niin kuin mulla olisi ollut sellainen leima otsassa, että olisi lukenut isolla, että et hylätty. Et mä en niin kuin kehdannut mennä niin kuin vastasyntyneen vauvan ja niin pienen kanssa yksin ees lasten kanssa leikkipuistoon. Koska mä hävisin sitä niin paljon, että musta tuntuu, että kaikki näkee, että mut on petetty ja mut on jätetty. Se meni niin pitkälle, että mä yhtenä päivänä mä makasin meillä sohvalla kotona. Ja musta vaan tuntui, että mä en niinku jaksa enää. Ja mä ajattelin, että jos mä nyt meidän Lennille pumppaan oikein monta päivää tässä maitoa, niin se lapsi saa rintamaitoa mahdollisimman pitkään sen jälkeen, kun mua ei enää ole. Mutta onneksi mä kerroin siitä mun yhdelle ystävälle, joka silloin pakotti mut hoitoon. Ja mulla oli muutama ystävä siinä rinnalla, jotka kävi meillä vaan istumassa ja olemassa. Ne ei puhunut edes mitään, kun mäkään en jaksanut puhua, mutta ne oli mun kanssa, että mun ei tarvinnut olla yksin. Ja meidän elämä kuitenkin pääsi jatkumaan siitä eteenpäin. No sitten yhtenä päivänä mä olin tulossa junalla Helsingistä. Ja siihen samaan vaunuun tuli semmoinen mies. Ja me puhuttiin ihan niinku semmoista normielämän asioista. Ja ei oikeastaan mitään uskon asioista, mutta siinä kävi kuitenkin ilmi se, että se mies on uskossa. Ja mä sen jälkeen, kun me oltiin se junamatkaa Helsingistä Hämeenlinnaan keskusteltu, niin mä ymmärsin, että sillä miehellä oli jotain semmoista, mitä mulla ei ollut. Ja jotain semmoista, mitä mä tarvin ja halusin mun elämään. Ja Jumala alkoi kutsua mua tosi voimakkaasti ja mua rupesi kiinnostaa uskon asiat. Ja mä niinku etin Googlesta tietoa, että mikä juttu tää on ja miten tullaan uskoon. Ja että mikä Jeesus on. Ja sit mä sain käsiini, tai itse asiassa meillä tuli postiluukusta, Kalevi Lehtisen kirja. Ja mä rupesin lukemaan sitä, se oli sellainen löytöretkellä kirja. Ja mä luin sen kirjan ja mä uskoin kaiken, mitä siinä sanottiin. Ja siinä oli lopussa sitten semmoinen rukous, minkä sai rukoilla, että ottaa Jeesuksen vastaan niin kuin sydämeensä. Ja mä muistan, että pojat leikki hiekkalaatikolla meidän kotipihassa ja mä keinuin semmoisessa lasten rengaskeinussa. Ja mä ajattelin, että mä voin rukoilla tämän rukouksen, että siitä ei niin kuin ainakaan ole mitään haittaa mulle. Ja mä rukoilin sen, eikä siinä tapahtunut mitään ihmeellistä, ei tullut mitään niin kuin salamoita tai mitään maanjäristystä tai mitään muutakaan. Ja sit elämäni jatkui eteenpäin, mutta sit mä huomasin kuitenkin, että mun elämään oli tullutkin semmonen toivo. Että mulla oli nyt niin kuin joku semmonen apu ja joku semmonen turva, mitä mulla ei aikaisemmin ollut. Ja että mulla oli niin kuin oli niinku semmoinen lohtu elämässä, että mulla on joku, jolta mä voin pyytää apua ja joku, joka niinku auttaa. Että mä tiesin, että mä en ole enää yksin siinä. No sitten aika pian sen jälkeen, kun mä olin tullut uskoon, niin mä olin rukouksessa kotona ja sitten yhtäkkiä niinku mä kuulin semmoiset sanat, että Jesaja 54 ja sitten mä ajattelin, että onpas mulla nyt vilkas mielikuvitus. Että mä en ollut koskaan lukenut Jesajan kirjaa, enkä tiennyt siis todellakaan, että onko siinä 54 lukua. Mutta sit mä, se ääni oli jotenkin niin todellinen, että mulla oli pakko kaivaa mun raamattu esille. Ja sit mä olin niinku ihan tosi järkyttynyt, että siellä tosiaan oli edes 54 lukua. Puhumattakaan siitä, että sit kun mä rupesin lukemaan siitä, niin mä sain lukea jotain tosi ihmeellistä, mitä Jumala halusi sanoa mulle. Ja täällä sanotaan, että älä pelkää, sillä sinä et joudu häpeään. Älä ole häpeissäsi, sillä sinä et tule pettymään. Nuoruutesi häpeän sinä unohdat, leskeytysi häväistystä, et enää muista. Sillä hän, joka sinut teki, on sinun aviomiehesi. Herra Sebaot on hänen nimensä. Sinun lunastajasi on Israelin pyhä. Häntä kutsutaan kaiken maan jumalaksi. Sillä niin kuin hylätyn, syvästi murheellisen vaimon, on Herra sinut kutsunut. Nuoruusajan vaimon, jota on halveksittu, sanoo sinun Jumalasi. Ja sitten tässä vähän eteenpäin sanotaan vielä, että sinun lapsesi ovat kaikki Herran opetuslapsia ja lapsillasi on oleva suuri rauha. Ja niin te varmaan arvoitte, että mä olin oikeasti tosi järkyttynyt, kun mä luin tämän. Mutta että Jumala on ihan oikeasti
niin kuin toteuttanut ne lupaukset, mitä hän on mulle tässä niin kuin luvannut. Koska se, että jos Jumala sanoo mulle jotain tämmöstä, niin mä en mitään muuta voi kuin uskoa sen. Koska mä en kyllä tietää, mitä hän sanoo. Ja se sana, mitä Jumala puhuu, niin se on totta. Ja se, että niin kuin tällä hetkellä mun elämässä tilanne on se, että mä ensinnäkin sain voiman opiskella loppuun. Mä en koskaan kertonut siis yliopistolla, että ne ihmetteli aina, että miten kahden pienen lapsen äiti voi käydä täällä Hämeenlinnasta opiskelemassa ja tehdä gradua ja muuta. Mutta mä en koskaan kertonut niille, että mä oon yksinhuoltaja. Ne ei olisi varmaan uskonut mua. Mutta se, että mä pystyin valmistumaan Jumalan avulla yliopistosta ruotsin ja saksan kielen opettajaksi, mikä on ollut mun suuri haaveeni. Ja se, että mulla on tänä päivänä mulla on uusi aviomies ja sitten meillä on yhteinen tytär. Mutta se, että mitä Jumala on tehnyt, ja mä voisin sanoa, että vielä suurempaa, on se, että pari vuotta sitten oli semmoinen tosi vaikea ajanjakso mun elämässä. Ja sitä kautta Jumala on parantanut ne kaikki haavat, mitä mulle jäi siinä avioerossa. Et Jumala on niinku parantanut sen hylkäämisen haavan ja Jumala on parantanut ja eheyttänyt mun naiseuteni. Että mä en enää niinku häpeä itteeni, vaan ihan oikeasti, että mä tiedän, että mä oon mun taivaallisen isän silmissä, mä oon äärettömän kaunis. Mä oon hänelle äärettömän rakas ja mä oon niinku hänen silmäteränsä. Että Jumala näytti mulle sen, että silleen niinku mitään tekemistä, että mitä niinku mitä väliä, että mitä muut ihmiset mulle tekee, tai mitä muut ihmiset musta ajattelee, tai mitä muut ihmiset sanoo. Että mun arvo ei mittaa se, vaan mun arvo mittaa se uhri, se hinta, mikä musta on maksettu. Että Jeesus on kuollut mun puolesta Golgatan keskimmäisellä ristillä, ja se hinta oli isälle niin kuin mittaamattoman arvokas. Ja vaikka ihmiset pitäis mua kuinka halpana, niin mun isälle mä oon äärettömän rakas. Ja se, että niinku se sama Jeesus, mikä teki mulle tämän ja kuka on mut pelastanut, niin se Jeesus on täällä tänään. Ja mä niinku koen, että hän haluaa tänään täällä nostaa alas painettuja ja hän haluaa niinku sitoa ne särjetyt sydämet. Ja hän haluaa antaa sen iloisen murheen sijaan ja lohduttaa murheellisia. Ja hän haluaa tänään vapauttaa kaikista kahleista vangitut. Ja hän haluaa antaa sen ylistyksen, koska hän on niin suuri ja voimallinen. Aamen.